olisiko tää nyt noin 17 vuotta vanha biisi? Pois Kalliosta. Keskustaan. Sieltä takaisin rantakulmaan. Kuinka voisin uskaltaa, kun en tohdi ulos omestani kannan jo pohjaa. Olen ollut täällä pitkään, ei, aivan liian pitkään. Päästäkää minun pois Kalliosta. Esittelen lavalle. Otan uusiksi. Hyvät ihmiset, esittelen lavalle nousseet urpot. Rumpujen takana Markku de Frost. Bassan varressa Rakkauden Jarmo. Koskettimissa Klaus Suominen. Että todennäköisesti Haapasalo tekee tällä hetkellä historiaa. En usko, että kovin montaa kitaristia maailman historiasta löytyy, joka samana päivänä suorittaa, esiintyy kahdella eri keikalla. Meillä on tänään vielä toinen keikka, plus on bestmanina häissä. Voi olla, että Keith Richards on sen tehnyt, mutta muut eikö? Se on Aki Tykkisen! Terve! Joku näistä päivistä, joku näistä öistä, joku näistä teistä vie minut pois Kalliosta. Ja rakennan minä majani kauas, kauas pois. Kalliosta, viekää vaikka maalle, kalliolle, kukkulalle. Päästäkää minun pois Kalliosta, korkoppia poikakin kukkulta Euroopassa. Päästäkää minun pois Kalliosta.
Kiitoksia. Meillä on aikaa vielä yhteen lauluun, sitten meidän täytyy lähteä rykimään eteenpäin.